tervetuloa kuuntelemaan puheohjelmaa skeittauksesta. Mä oon Pentti Järvelin ja tänään mulla on vieraana Vante Lindeval, Mikko Kempas ja Samu Karvonen, Janne Saario, Leena Salmi, Priston Basola, Jussi Kärä Korhonen, Juho Haapala, Juuso Aalto, Jani Ulmanen, Kiiskilä Joni ja Samuli Peurala. Oikein lämpivästi tervetuloa. Tätä suplasti niin löytyy kolmas tuotantokausi ja tämä neljäs tuotantokausi ja sitten ekasta kolmanteen tuotantokaudet löytyvät myös osoitteesta soundcloud.com kautta lamina.fi. Sinne voi mennä kuuntelemaan lisää. Kiitos kaikille kuulijoille tästä tuotantokaudesta. Kiitos myös Laminalle ja Hangapille tämän tekemisen tukemisesta ja tietenkin myös Suplalle tästä studiosta. Kiitoksia kaikki ohjelmaa kommentoineet ja jakaneet ja tykänneet ja muutenkin klikanneet ja dikanneet. Eipä muuta kuin mukavaa alkanutta vuotta ja Nähdään sitten tai kuullaan joskus jossakin jatkossa.